Tikaspaja on Tredun Tampereen seudun ammattiopiston projekti, mitä Tampereen kaupunki rahoittaa. Ja tämä on 16-25-vuotiaille tamperelaisille nuorille, joilla on toisen asteen tutkinto jäänyt kesken, eli käytännössä ammatillinen tutkinto jäänyt kesken. Ja heitä sitten yritetään tässä luotsata sitten joko uusille urille tai tutkintoon valmiiksi. Mä oon Tuomas ja mä tulin tänne Tikaspajalle siitä syystä, kun se lähihoitajakoulu ei oikein sujunut. Tai mulla oli kaksoistutkinto sieltä, mä kävin lukioon ja lähihoitajakoulua. Mä tulin sitten tänne ja mä oon täällä käynyt sitten tätä lukioa. Mä oon Riku ja mä tulin tänne Tikaspajalle, kun lukion jälkeen oli sillä, että ei ollut mitään tekemistä. Tuli vähän jäätyä kotiin ja sitten jonkun äidin ystävän kautta kuulin tästä paikasta ja tulin katsomaan, että millään tää on. Tuli sitten tänne. Joo, mä oon Jani. Minä kävin 3 vuotta datista Keski-Suomessa ja sitten nyt tässä vuosi sitten muutin Tampereelle ja jotakin kautta ohjauduin tänne sitten ohimennen. Kohosta, AKUsta, etsivästä työstä, nuorisotyöntekijöiltä, sosiaalitoimesta, TE-keskuksesta, tulee monista eri paikoista. Sovitaan haastattelu ja keskustellaan ja katsotaan, onko tämä oikea paikka ja sitten sovitaan aloitus. Täällä on semmoista rentoa opiskelua, että täällä kyllä opiskellaan koko ajan, mutta meillä on vähän erilaista. Että meillä on paljon eri projekteja. Sellainen tekemisen kautta tosi paljon, mikä on hyvä. No siis kaikki on ollut silleen, niin kuin tämä keskivertokoulu, mitä on tullut oltua, niin yllättynyt siihen. Niin kuin kaikki opetustyyli, että on ihan kaikki niin erilaista. Niin no, matikan tunti on hyvä esimerkki, että tulee niin kuin käytännössä sille, että jos mä sanon, että en osaa tätä, niin sieltä tulee semmoinen simppelimpi versio tästä jostakin tehtävästä. Ja sitten siitä taas, jos ei osaa vieläkään, niin sitten tulee siitä vielä simppelimpi. Ja sitten tullaan viimeisenä ihan kädestä pitäen näyttämään. Että tämä, että miten muut auttaa muita, että jos joku vaikka osaa sen matikan, niin se saattaa tulla siihen viereen, niin sitten koittaa neuvoa. Se ei ole mikään este, jos on aikaisemmin opiskellut vaikka missä päin maailmaa, että tavallaan täytyy vaan nyt olla tamperelainen, eli täytyy olla kirjoilla Tampereella, niin se riittää.